Se on meikäläinen on häkkeri ja tervetuloa uuden videon pariin. Me palataan kuolioos, koska me ollaan häkkereitä. Häkkerit on idiootteja. Mut joo, lähdetään tonne suuntaan. Siellä on enchanting table ja tälleen. Mut joo, koitetaan lähteä sinne jotain. En tiedä. Joo. Jotain. Joo. Joo, tota noin. Me voitais jatkaa suoraan eteenpäin tästä. Tuolla katsotaan viereisessä huoneessa jotain elokuvaa aika kovaan ääneen ja tälleen. Se ei oo kovin kivaa. Mä en tiedä mitä elokuvaa, mutta joo. Sieltä saattaa kuulua jotain pientä, mutta toivottavasti nyt ei raiska kenenkään korvia. Jos tykkäätte päivän videosta, jättäkää tykkäys. Ottaa siitä kulta bootsit meille. Joo, mun FPS on hyvin pieni täällä. Anyway. Missäs ois? Mennään tänne suuntaan, koska täällä puolella meillä on vielä oltu. Äskenen puolella me aika lailla tarkastettiin jo. Onks nää luutattu? Toinen oli vaan. Tosi hyvä, että toista oltu. Jos toi on luutattu, niin täällä on varmaan käynyt jo joku. Joka tarkoittaa sitä, että tässä on joku jossain lähellä. Ja se olisi muuten mulle tosi hyvä, koska mulla on kivimiekka ja hyvä armoria. Ja niin, että jos joku tulee, niin me pystytään varmaan pieksessä. Aika varmasti. Ja muuta, joten joo. Meillä on dynamaittia. Ja tälleen. Mhm. Mulla on chatti pois päältä ihan vaan siksi, ettei mua spämmitä koko ajan. Mut joo, tässähän on chisti. Siitä on tää rodi. Tälleen, rip. Joo, mä en tiedä katsoa enää elokuvaa vai leikkiiks ne siellä, mutta ihan sama. Epäilen varmaan edelleen, että katsoi jotain elokuvaa kautta ohjelmaa siellä. Täällähän kuoli joku muuta. Huomasin ilotulitteet ihan lievästi sanottuna näin niinku hassusti. Mut joo. Tässä on joku. Ei ollu mikään maailman viisaa vaihtoehto tulla paittamaan mua. Mut joo, mä en jitteraa, koska kun mä kuvaan, niin koska mul niinku toi aimiku se aika pahasti. Mä aloin tuon kamat, niin mä aloin tarkittaa sitä. Aika kusipäämäinen temppu, mutta tehtävä on tehtävä. Ja tälleen. Lol, näin juoksee vierekkäin, eikä ne hakkais toisia. Älä mä oon. Mä haluan tappaa tän mieluummin, koska ei päälle, että toisesta ei mikään harmi. Annetaan se elää, jos se nyt ei tuu päälle. Hyvä, että me saatiin se alas. Tosi tosi hyvä. Mutta joo, se kävi aika yllättävän läheltä. Varmaan oli lovi siitä edellisestä tappelusta. En mä usko. Mä en ottanut mennä yhtään lämää siinä, muistaakseni. En sit on varma, mutta joo. Lähdetään tänne suuntaan, käydään enchanttaamassa. Jätetään sit yksi tyyppi tonne, paitsi että se vetää tuolla. Joten me voitais käydä pieksee sekin äkkiä, jos se tulee, jos tulee. Ei sotamursu. Wow, sä bravlasit. Vitsi, mä pelästyin sitä, kun ei kuulunut yhtään mitään ääntä, ainakaan mun kuulokkeisiin. Ja sit yhtäkkiä vaan lensi sille luuli jo, että rupesi häksäämään. Wow. Sä tulet kliinaa. What? Mua ei tapettu. Meidän aika pirun loviks muuten tosta bravlauksesta. God damn it, mä inhon bravlereita niin paljon, koska ne juoksee vaan aina. Tai no ei aina, mutta suurin osa esimerkiksi suomalaiset brawlerit just on silleen, että ne juoksee brawlaa, juoksee brawlaa, eikä muuten tee muuta. Älä oleta liikoja. Joten joo. Tähän näin. Tää vois olla tosi hyvä. Se tuppi meille. Tähän noin, ja sit me saadaan tynytystä. Meillä on edelleen melko lovit, mutta mä jotenkin epäilen, että pystytään ottaa tää toffe tästä. Okei, en mä halua.
Tai sä putke tajuu, että sä oot lovi. Mitä? En mä lyöny sitä toista. Ainakaan in my opinion. En mä sitä lyöny. Joku muu löi sitä. Ja sit mä saan tapon siitä. Oh my god, mä oon hyvä. Ehkä varmaan siksi, että se löi sitä just silleen, että sitä ei voinut rekisteröidä sen lyönniksi. Joten se sitten kuoli mulle. Se kato löi just silleen, että mä tapoin se sama aika. Täällä on Wages. Mä kusin tälle viime pelissä just sen takia, että mulla joppa säppäs johonkin kolmeen. Koko ajan kun mä fightaisin sitä, koska siinä se tappoi just häkkärin. Ja siihen tuli ihan pirusti näitä ilotulituspartikkeleita. Ja ne ei oo mun FPSlle todellakaan hyvät. Oh my god, mä tapoin se. Toi jätkä osaa oikeesti pelata. GF. Mä en näe mitä mä kirjoitin sillä, mutta mä en pelätä, mä kirjoitin GF, joo. Joo, tosi hyvä fightti. Toi osaa oikeesti pelata niin hyvin. Mä epäilen, että se häksää pienempää leveliä itselleen, koska se ei ole vieläkään yli 70 tai 80 tai 100, koska se muuten ansaitsee, ja se osaa pelata sen verran hyvin. Tässä on meidän tosi hyvä kamainen tyyppi, jonka nimi on varmaan Sotamursu. Joo, tapetaan se. Nyt pystytään vähän kauempaa. Wow. Se muuten sai mut loviks. Se muuten sai mut loviks. Hyppää johonkin järveä äkkiä, koska mulla on dynamiitti. Ainoa mitä sä varmaan kyllä teet on pravlaat, mutta mä pidän sut sen verran kaukaa, että mä en ota ite damagea siitä yhtään, joten... Oh god, nope. Nope. Nyt me voidaan mennä takaisin. Tää pelaa jotenkin hirveän defenssaavasti jostain syystä. Varmaan siksi, että se on aika lovi, mutta... En tiiä. Voi olla sen takia just. Tosi hyvä! Tosi hyvä! Olkaa, että tässä on vieressä jätkä. Mä näin sen jotenkin. Mä näin sen niitäkin, muuten mä en oo sitä erottanut. Vaikka mä en oo nyt sata varma, että oliks siinä jätkä, mutta mä todella suuresti epäilen, että siinä oli joku. Ja mä en nauti siitä yhtään, jos siinä oli joku, koska se tulee tappaa mut ihan kohta. Oh god. Mennään äkkiä tonne enchantin talolle ja enchantataan meidän iron-miekka ja sitten vielä ehkä armorit, jos me kerätään. Toivottavasti kerätään, ettei kukaan tappaa meitä. Okei, kukaan ei näytä tulevan mistään suunnasta. Joka on tosi hyvä. Tosta noin. Eikö perää? Mites? Sharpness. Knockback, nice. Hyvä. Unbreakingi. Pelkästään ja... Projectile Protofire Proto... Miks mä en ottanut projectile? En tiedä. Onko mä heitin kaiken suunnilleen tarpeellisen just äsken pois? Tai mitä nää olisi voinut tarvita? Mä en itse tarvinnut niitä. Okei, tällä ei oo mitään maan porstkamaa ja sit tolla on vielä huonompaa. Good fight. Ja sit viimeinen jätkä. Mä en yhtään tiedä missä se on. En sit niinku yhtään. Otetaan soppaa tästä. Thank you for letting me to take the jobs. Heh, jobs. Laitetaan noin. Minneköhän se meni? Mä pelän, että se on jossain tässä puskissa. Mutta ensin mä syön ennen kuin mä menen siihen. Mitä vitsiä, mutta bovatti jostain. Jos se bovaa tähän, niin se bovaa täältä. Loltaan niin ets. Toivottavasti. Kyllä me voidaan bovifightti ottaa. Ei sii. Ei mä oikeastaan kiinnosta. Kaiken takanalla. Jos me saadaan kanatappo tästä, niin tää on aika eeppinen. Joo, mutta joo. Toivottavasti saadaan tästä kanatappo. Se voisi olla aika läppä. Okei, lol. Joo, ihan sama. En halua kanatappoa, koska se olisi saattanut tappaa, mutta se olisi ollut niin läppä. Mutta anyway, kiitos kun katsoitte. Jättäkää tykkäys. Mulla ei oikeastaan ollut muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi ciao.